mä teen teille korttitempun. Ja mulla on tässä avustaja. Eli sanoppa hei. Hei. Ja sitten mä näytän, että mulla on tässä 3 ässää. Eli patässä, ristiässä ja ruutuässä. Ja sit sä saat valita ihan minkä vaan kortin. Mä vähän sekoitan tälleen. Vasta. Ups, sori. Tää meni vähän näin. Ja sit sä saat valita ihan minkä tahansa kortin sä haluat täältä pakasta. No niin, mä otan vaikka tosta ton. Okei, ja se. Sitten pidä sitä vielä kädessä, näytä kameralle. Ai siinä oli 2. No anna tää 1 mulle. Toinen. Niin. Sitten, ja mä voin näyttää, että tässä on ne on ihan normit. Kortteja. Sitten mä laitan tämän ruutuessa tähän toisinpäin. Ja mä laitan nää pakan päälle. Sitten mä nostan 2 kertaa. Eli tossa on 1 nosto ja toinen nosto. Sitten, niin. Sitten mä otan, anna se sun kortti. No tässä. Okay. Mä laitan sen pakan pohjalle. Eli se oli ristijätkä. Okei, no sit mä nostan pakkaa jostain kohti. Ja sitten se on jossain siellä pakassa. Tehdäänkö vielä nosto? No kyllä. Vielä. Ei. Okei. Eli sitten kun pitää vähän heiluttaa kättä yli. Ja se oli pata 10. Ei kun siis, mikä kortti se oli? Se oli ristijätkä. Okei, ja äsken mustien ässien välissä oli ruutu ässä. Mut nyt näiden välissä on ristijätkä. Okei, ja mä haluan niin vielä sanoa, että mä voin näyttää miten tää temppu tehtiin. Eli sä tarvitset tähän 3 ässää. Eli 2 mustaa ja 1 punaisen. Mä otin nyt ton herttää sun, mä en löytänyt mitään muuta. Sitten sä laitat ne E2 pakan päälle. Kaikki vaan pakan päälle. Sitten sä oot valmis aloittaa. Sitten sä voit tehdä, ei mitään. Sä voit näyttää, että sulla on nää 3 korttia. Sitten sä sanot katsojan ottaa ihan minkä vaan kortin. Ottaa vaikka tuon. Sitten se katsoo sen. Ja se oli nyt toinen. Sitten sä pistät tän herttäessään niin toisinpäin näiden keskelle tai tänne väliin. Sitten kun sä oot laittanut nää tähän, niin sun pitää tehdä double undercut. Ja mä näytän miten se tehdään. Sä jätät niinku tällaisen raon tälleen. Sitten sä nostat pakkaa. Ja sit pidät sen raon. Sä pidät sitä raon, että tässä on tässä. Sitten sä nostat siitä, missä on se rako. Niin nostat silleen. Että sulla on nyt tästä patas ja tää herttäis ja sitten täällä on sulla tää ristiäs. Sitten sä laitat tän 5 tänne pakan alle. Sitten nyt tästä tarvitaan vähän tällaista. Sä otat niinku tällä kohdalla. Sä otat tällä kohdalla niin tän tosta ton ihan alimmaisen kortin. Näin. Sitten sä nostat näin. Sitten se on niinku jo tehty. Eli sä voit nostaa pakkaa. Ei se välttämättä siitä keskellä näin. Sitten kun sä katot sinne niin. Miksi totesinko? Sitten ne on niinku itsestään muuttunut tänne keskellä. No tässä ei vaadi mitään. Tää on ihan helppo tehdä. Tämänkin mä opin ihan kun mä katsoin nyt videon, no, mutta silti käykää niin, tilaamassa mun kanava, YouTube-kanava. Mä olen Harri.Huang1, moikka!